Mä tuossa nyt vähän äsken askartelin ja reippaana kävin kaupassakin. Olisi tarkoitus mennä nyt Annille. Se on tullut takaisin Turkuun. Ja sit mä en tiedäkään. Mulla oli ihan hyvä fiilis tuossa, kun mä askartelin ja oli semmoinen, että joo, että kun tänään on suunnitteilla, että ehkä menisi illalla salille ja ehkä yökahvilaan ja tämmöistä. Nyt mä en oikein enää tiedäkään, koska tuli tää lähdöhetki ja mun pitäisi mennä bussiin. Ja se on pelkästään ahdistuvaa, kun ei ole mitään tekemistä. Tai on kyllä mun tekemistä, mutta jos mä en niin kuin innostukaan enää mistään, kun mä tavallaan katkaisin ton, niin kuin, ton askarteluinnon tossa, niin mä jotenkin, no katsotaan. Otan jotain evästä, yritän saada jossain kohtaa syötyä, yritän päästä bussiin. Mä en tiedä, miksi mun nyt tuli tämmönen. Mulla jäi niin kuin ihan pari minuuttia sitten semmonen fiilis, että joo, kyllä tää on ihan jees ja kyllä tää tästä. Tänään on myös ehkä vika lämmin päivä. Nyt niin kuin hetkeä, tai en mä tiedä, voi olla, että ensi viikolla on taas niin kuin loppuviikosta lämmin, mutta ainakin niin kuin nyt sunnuntaina, tai nyt on siis lauantai, niin on nyt tänään on kai 17 auringossa, ja sitten on taas pikkuhiljaa alkaa mennä sinne alle 10 asteeseen ensi viikolla. Mutta mä pakkaan ja varmaan lähden. Joo. Vitsi. Hieman enemmän kuin Alice Selan. Hyvään asentoon, mutta parempi nyt ottaa varmaan päälle perhe. Sä voit, paitsi mä en tiedä kertoo. Mitä? Jos sä voit sä testata. Mä testasin, että se toimii. No niin. Hyvä. Piti jotain sanoakin oikeesti. Ah, niin. Että... Älä naura siellä. Naurelet vaan yksinä siellä. Ihan varmasti. Ite oot harhainen ja kuvittu. En oo harhainen. Ole. Mä pyöräilin Annille ja sitten nyt seuraavaksi yritän tässä syödä ja sitten me meillä on kolme agendaa tänään. Eikö? I guess, yeah. Koska mulla on hieronta. Sitten pitää käydä Hansassa katsomassa alusvaatteita ja sitten täytyy käydä jätskillä ja se on se tärkein. Vaikka tuolla on kyllä yllättävän kylmä. Siellä oli joku... Mulla oli hanskat, kun mä pyöräilin. Siellä oli joku... Jeesus. Siellä oli joku 10 astetta korkeintaan. Et ehkä vasta ensi viikolla lämpenee. Niin ehkä ei ole jatkisää, mutta on aina jatkisää.
Kyllä. Mutta nyt on helatorstai, niin kaikki paikat on kiinni. Niin, tai no ei kaikki paikat, mutta Hansakin menee jo 6:00. Niin kun mun hieronta on 15.30, niin sitten pitää sen jälkeen yrittää kiuhtaa alusvaateostoksille. Joo. Mutta kello on 20.01. Mun tavoite on sitä ennen syödä. Mutta täytyy vähän sitten tehdä palapeliä ja sitten täytyy pestä hampaat ja miljoona asiaa yhtäkkiä. Ja Anni sai kissan. Olivia harhan. Mä en tiedä miltä valmaisi harhan. Kuvittelet mun nauraa, vaikka mä en naura. Sä hymyilit siellä yksikses. Mikä syy? Kyllä. Tän takia mä haluaisin tää Bluetooth-mikrofoni tähän. Mä ymmärrän. Semmonen, missä olisi se vastaanotin tuossa puhelimessa. Jos tänään jo hiusten pesu, niin sitten on kyllä ehkä letityksen paikka. Se sopii. Onko se syönyt jo? Joo. Kerro mulle, mitä mä syön. Niin. Mulla oli myös toinen mikki, mutta tää on huolta ja sitten ei kuulu kunnolla. Mä en tiedä, mihin onko se toisi. Tässä pitää puhua kovaa, että silti kuuluu. Mutta jos mä syön rahkan, niin riittääkö se, että mä jaksan sitten. Mutta toisaalta jos me käydään jatskilla hieronnan jälkeen, niin kyllä mä sitten niin, jaksan. Niin, ja sanoit, että patukan mukaan. Totta. Mutta käydäänkö me hieronnan jälkeen varmaan eka Hansassa, koska sitten se menee 6:00 kiinni, jos mun niin, loppuu 4:00, niin sitten ei tuu niinku. Kuulostaa fiksulta. Eli ainakin kupus sieltä alkkarit, Lindexissä kattoo rintsikoita. Joo. Mulla on kyllä muuta, mitä mä haluaisin, mutta ne on ehkä semmosia, että ainakin se tarvii. Ja sit myös, että kyllä just tämä kun urheilu tai semmonen. Mä haluaisin semmosen tietynlaisen topin, mikä on niinku, kyllä mun toppi on, mutta mä haluaisin semmosen, mikä on niinku, tiedätkö, kapea selästä. Mutta sama kuin se, ja sitten ne semmoset niinku urheilupaikkershortsit, niin ne ei ole mikään niinku pakollinen. Ja sitten toiseksi ne tavallaan niinku se Hansan lahjakortti ei kyllä riitä kaikkeen, että sitten tavallaan niin sitten kirpikseltä. Niin mä ajattelin, että se toppi on ainakin semmoinen, mikä on mun mielestä ihan realistista. Mä kävisin katsoa esimerkiksi seuraavilla Uffin tasarahapäiviä, koska siellä on aika hyvin yleensä toppeja, varsinkin niinku urheilutoppeja. Mutta just se tavallaan, että nyt katsoa, mutta sitten yeah. Mitä sillä rahaa sit ostaa, että ostaako niinku, eikö se kupuksessa on niinku osta 3, maksa 2, niin sillä periaatteessa saisi niinku 2 semmoisen setin, mutta niin. Kannattaako se, vai kannattaako mieluummin ostaa tai muuta, koska jos on vaan 50 lahjakortti. Miten muit sulla olikaan semmosia, mitä tarttis? No tarttis, en mä tiedä, on tietty se suojalasi puhelimeen, sitten on ne noisen shortsit, toppi, sitten uikkarit. Talvikengät. Niin, mutta talvikengät on melkein semmoiset, että ne yksin niin. Veisi sen koko lahjakortin. Niin, ei sitä. Ja sama, no uikkareissa on vähän sama. No joo, jos niin, ei löydä alennukselle. Just, ja sitten sama se laukku on vähän, että ei sitä käy siis niin. Niinku, sieltä. Niin sitten tavallaan just se, että alusvaatteet joo, mutta se... Et... Niin, mä ostaisin 2 settiä, että niitä kuitenkin kuluu ja ei sun niin. Niitä kauheasti ole nytkään. Ei. Niin. Toinen on nilkkasukki, mä tarvisin, koska mä huomaan, että mulla on vaan... enää näitä tämmösiä kivoja kuviollisia, mutta mulla ei ole nilkkasukkia kesäksi ja urheilu oikein enää, mutta toisaalta mä en raaski. Joo. Ai niin, mitkä ne vaihtoehdot? Leipä ja proteiinipatukka. Rahka. Eiku rahka. Eikö siis? Niin, joo joo. Se on aivan lukas. Leipään olisi... Tarkoitatko sä tätä proteiinivanukasta? Yes. Mutta eikö sä halua syödä sitä? Mä voin ostaa uutta, jos mun tekee jossain kohtaa erityisesti sitä mieli. Hyvä, jos saisit syötyä koko. No, kun sitten ei tarvitsisi heti syödä uudestaan. Se olisi fiksua. Jos sä vaan saat syötyä kokonaan, niin syöt. No se meni ehkä paremmin alas kuin kuiva leipä. No niin, sit saatat sen. Joo. Ja sit täytyy vasta hampaat. Joo. Ja pakata ja pukea. Joo. Oletko sä nähnyt sitä rasiaa, missä on mun pinsetit? Mimmonen rasia se on? Se läpinäkyvä. Missä on niitä tippuja muita? Katsotaanpas.
Nyt on perjantai. Mä kävin eilen hieronnassa, mutta ei meistä käyty Anninkaan jätskillä. Et me ostettiin mulle alusvaatteita ja käytiin kaupassa, mutta todettiin, että jätski voi jäädä sitten semmoiseen päivään, kun on vähän lämpimämpi. Et pyöräiltiin sitten Annille ja tehtiin palapeliä illalla ja katsottiin telkkuun. Ja äsken kun mä kävin tukihenkilöä tapaamassa ja apteekissa, niin nyt mä sitten lähden Annille päin. Otan tosta yhden palapelin mukaan, jos se meidän tämänhetkinen valmistuu, niin on sitten joku toinenkin mitä tehdä. Kiitos, että video. Nähdään ensi videossa. Moro!